Kuka tämän teki? Oi paska! Nyt on vähän kiire. Aro ettei rikki mene. Mä voin sanoa, että jos joku tulee tähän valittaa, niin se on just siitä. Mä voin sanoa, että on vähän jekkuja tehty. Mulla on kyllä viistynsä aikaa tehdä pinkkaa puhua. Mä sanoin, että ei nyt voisin rupea tekemään. Kannattaako lähteä ilmään? Miksi tulitte näin myöhään ilteen? Ai näin myöhään, ei tossa mitään liian myöhään. Nyt on kuule 7 minuuttia enää aikaa. Se on aivan liian vähän, jos tapahtuu yllätyksiä. Ai vähän niinku tällaisia. Jos yllätyksiä tulee matkaan, niin se on aivan liian vähän se 7 minuuttia. Tietää vähän. Siitä on asiaa. Hei saatana! Arska, hei! Muistelepa vähän nyt sitä. Kuka niitä jekkuja aina on tehnyt? Ei se kyllä saatana minä ole ollut. Muistaa taas. Voin kyllä sanoa, että en ole tehnyt näitä jekkuja minä. Ootko sä lukenut tuon sun nimikyltin? Mä en nyt tiedä, mä jätän tuon tohon. Pinkassa yhtään niittiä. Siellä voi muutama niitti löytyä. Oi peli. Mikä nyt neuvos? Mikä vitun teippi tossakin? Eikö siinä ole joku niitä? Ei helvetti. Ei kyllä taida keretä millään. Se on muuten vähän teippiä taas hengää. No kyllä mä voin auttaa niitä pois, jos löytää jotain epämääräistä. Ai jaa, no kiitti vaan. Vittu rupee mitään linjaa. On se suora. Se on ihan yli. Valataulu siinä, missä se lasi on? Joo, jotain sellaista lasia. Pistit palkaksi. Paljon se Torilla joit? Jos mä muistan. Ainakin 10. Ehkä. Ehkä. Mikä se on? Kiitti. En mä oikeesti tiedä, se meni piiloon. Se meni piiloon, niin mitä mä teen? Se meni piiloon.
ihmettelen, miksi käden sieltä pinkkaa. Mä en oikeesti tiedä, nyt se meni piiloon, mutta tää vaan pitää nyt tehdä näitä hommia. Eihän me. Menee se ihan hyvin, sä oot ainakin leiponut pizzoja. Ei nyt vituiksi nyt. Ei tällä. Ei tällä kertaa. Ehkä nyt kyllä paremmin. Toivottavasti. Ei se tiedä vielä. Kuinka on se? Asia on paraikaa selvä. Pitäisiköhän se kuivassa leikki leikata? Rupeaa melkein kuin muut. Mikä se oli? Kuka siellä nyt oikein riippumasta käy? Runkkupuku. Snapaarit jalkaa. En mä edes omista koko ruutupukuja. Snapaarit jalkaa. Nää on normaali. Turpaa kiinni. Turpa kiinni. Itse sanoit, että aiemmin päivästä. 3 minuuttia aikaa. Katso sitä, se on. Ja kato, sä oot vetänyt tuon patterit kyllä tohon taas kiinni. Mä tein uuden. Musta tuntuu, että sä noita teittejä ei saa näkyä tuolta bunkerista. Mikä vittu pioneerijakka? Ai jaha. Mitä noin? Mä voin sanoa, että mulle on tehty vähän jekkuja tässä viime aikoina. Ei mene läpi. Pitikö saatana teipota kappia bunkeriin? On jäänyt kukaan ei mene. Onko se ole mitään järkeä teippoa kappia? Ei. En mä tee sitä enää koskaan. Onko se kokeilla lähti monkki? Mie sitä ulkoa.